Tässä voisi muuten olla ihan mukava paikka katsoa, että miten tuo puun pituus mitataan, niin Joo. voitaisiin se tehdä tässä samalla. Okei. Okay. Mennään vaikka katsomaan tuolta sopivaa puuta. No niin, tämä puu valitaan tästä mittauksen kohteeksi ja mittaaminenhan tapahtuu tämmöisellä tarkoitukseen tehtyllä puun korkeusmittarilla ja sitä varten tarvitaan tarkka etäisyys puusta ja siinä hyödynnetään metsurin mittaa ja otetaan 15 metrin matka tähän suuntaan. Sen jälkeen tähdätään tällä laitteella tuonne puun tyveen ja katsotaan lukema ja tähdätään puun latvaan ja katsotaan lukema ja lopputulos on, että puu on 16 metriä pitkä. Okei. Aika kätevää.